Meillä on nyt suora yhteys Helsingin Jäähalliin ja Jari Porttilaan, jossa ovat vastakkain Helsingin IFK ja Jokerit. Ja tervetuloa tänne Helsingin Jäähalliin. Täällä on tilanne erittäin jännittävä. Ottelu on jäljellä 3 minuuttia ja Jokerit johtaa tätä peliä numeroin 4-3, mutta tällä hetkellä Jokeripuolustaja Erik Hämäläinen istuu tuolla jäähyllä ja rupeamme katsomaan tässä IFK:n pakkopeliä. Nyt IFK:lla on loistava mahdollisuus tehdä tuo tasoitusmaali. Peliaika on jäljellä nyt 2.45 ja IFK saa tuon pakkopelikuvion käyntiin. Siellä maalin takana kiekko pyörii, mutta sitä ei saada kiertämään. Tuomisto on tuossa keskellä ottamassa syöttöä. Seppo, nyt tulee puolustajia. Kadles laukaisee maalille ja Sulander vangitsee tuon kiekon. Tämä ottelu on ollut todella jännittävä ja yleisöön menevä. Jokerit siirtyi ensimmäisessä erässä jo 2-0 johtoon. Nuo maalit laukoi piristynyt Wallstenin ketju ja Sami Wallsten oli kummankin maalin isä. Sen jälkeen siirryttiin toiseen erään ja toisessa erässä 20 sekunnissa, tarkalleen sanottuna 19 sekunnissa aivan erän alussa IFK tasoitti ottelun. Ensin Kari Laitinen, joka pääsi ensimmäistä kertaa jäälle heti ensimmäisessä vaihdossa, laukoi maalin ja sen jälkeen Jukka Seppo tasoitti luvuiksi 2-2. Tämän jälkeen Jokerit siirtyi jo 4-2 johtoon, kun täällä on IFK:n aikalisä menossa. 3-2 maalin ampui Jiri Seiba, joka nyt oikeastaan ensimmäisen kerran pelaa niin kuin häneltä on odotettu. Vieläkin terävämpiä nuo otteet saisivat olla, mutta Seiba joka tapauksessa onnistui maalin teossa. 4-2 maalin teki sitten Sami Wallsten. Tuo Wallstenin ketju on ollut Jokerien tehonyrkki tänään. Pojat pyörittävät peliä, kiekko kulkee ja mikä tärkeintä, tällä kertaa myös luistin kulkee. Jokerien peli on ollut aivan erilaista kuin kauden alussa. Nyt siinä on semmoista iloista meininkiä. IFK tasoitti ottelun 4-3. Jukka Seppo oli tuo maalin tekijä. Se syntyi 8 minuuttia, kun ottelu jäljellä 8 minuuttia. Ja nyt siis IFK yrittää raivoisasti tasoitusta. Ylivoimatilannetta on jäljellä minuutti 14 sekuntia. Ja IFK:lta sinne tulee Voikko, Kivelä, Laitinen. Kari Laitinen, joka tuli tässä erässä mukaan. Toisessa erässä mukaan ja onnistui heti maalinteossa. Katsotaan nyt mitä saa aikaa Jokereilla. Nelikko kentällä, siellä on ainakin Järvelä. Kumartuu aloitukseen, Kivelä on häntä vastassa. Tämä aloitus on Jokereille elintärkeä, se olisi voitettava. Se voitetaan, mutta Seppo Mäkelä viheltää pelin poikki. Siellä on Jokerin puolustus liikkunut liian aikaisin ja aloitus uusitaan. Nämä ottelun loppuhetket ovat aina tällaista sekuntipeliä. Kelloa siirretään sekunti 2 aina eteenpäin kerrallaan. Jokerien kannalta kello käy liian hitaasti ja IFK:n kannalta tietysti liian nopeasti. Kivelä siis aloituksessa IFK:n puolelta. Hän voittaa tuon aloituksen. Ja nyt IFK saa pakkopelinsä käyntiin. Saa nähdä, otetaanko Sakari Lindfors. Lindfors luistelee jo siniviivaa kohti. Nyt tulee Sakke pois sieltä ja IFK ottaa sinne 6. miehen kentälle. Katsotaan tämä ylivoimatilanne loppuun, sillä tässä se ratkeaa. Jos ratkeaa, Valeri Krykov tuli suoraan vaihdosta, pääsi ohjaamaan, mutta ohi. Ja saako Jokerit purettua tilanteen? Saa purettua. Kiekko tulee siniviivan yli. Järvenpää sen ottaa ja näyttää siltä. Kiekko menee tuonne päätyyn. IFK on tällä hetkellä maalin tappiolla, 2 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Kuinka tässä ottelussa käy, sen näette viimeistään 10 uutisissa. Ja täältä jäähallissa takaisin sinne studioon. Varsin kiihkeät tunnelmat tuolla Helsingin Jäähallissa.